Kiuruveden 24. iskelmäviikko ja juuri tuolta tanssilavalta saapui tähän jututettavaksi Keijo Hietikko. Morjens ja tervetuloa Kiuruvedelle. Moi ja oikein paljon kiitoksia. Sinulla onkin aika erikoinen suhde tähän Kiuruveteen iskelmäviikon osalta, eikö vaan? Joo, kyllä tässä on nyt useimman vuoden tullut käytyä, että silloin 2017 voitin tämän kyseisen kilpailun täällä, että siitä asti melkein joka vuosi. No millainen merkitys tuolla voitolla oli sinulle? Siis täällä on niin paljon tullut tuttavia tässä kisassa, että tää on niinku kotiin tulis, kun tänne Kiuruvedelle tulee, että tää on kyllä mahtava paikka ja tapahtuma. No tuolla juuri viihdytit tanssikansaa, millainen tunnelma oli tanssilattialla? Siellä oli erittäin hyvä fiilis. Oli ihmiset tanssia, hymyilet. Ihmisillä on hyvä mieli, se on hienoa. Ja mahtava kesäilta. Sinut tunnetaan myös vuoden 2022 tangokuninkaana. Millainen merkitys tuolla kilpailulla oli sinulle? No nyt sen myötä on päässyt sitten tekemään sitä, mitä on halunnut tehdäkin. Et päivätöissä mä kuitenkin edelleen oon, mutta sittenhän viikonloput keikkoja ja viikolla myös, mutta sitten saa päivätöistä olla lomalla silloin, että on vähän tasapainossa molemmat asiat ja pystyy sitten kotonakin olemaan tarvittaessa sillä, että on niin kuin, oikeastaan menee just niin kuin itse ajatellutkin, että tämä menee. No tänään esiinnyt tuolla Pekka Juntusen iskelmäorkesterin kerää. Millainen bändi sinulla normaalisti kulkee keikoilla mukana? No mullahan kävi nyt niin, että vuoden vaihteessa mulla lähti bändi vaihto-ohjelmatoimistoa ja mä oon nyt tämän vuoden ollut sitten bändittä. Että ollaan sitten keräilty soittajia tuolla ympäri Suomea. Vähän tuntuu, että se on aika monella artistilla sama ongelma, mutta se on nyt, mä oon ristinyt bändin lakiaksi. Lakia bändillä ollaan menty ja soittajat vaan vaihtuu takana. Et Salmisen Juha on ollut siinä nyt rummuissa pääasiassa mukana. No mitä kaikkea muuta on vuoteesi kuulunut? Hyvin työntäyteinen on ollut. Että maanantaista perjantaihin käydään Atrian teurastamolla vähän katsomassa nautaeläimiä ja sitten viikonloppuna käydään lauleskelemassa joko bändin kanssa tai sitten kitaran kanssa yksityiskeikkoja. Että se on kiireistä ja perhearki tietysti siihen päälle. Että. No ehditkö pitämään kesälomaa yhtään? Joo, siis mulla oli 3 viikkoa lomaa, josta mä olin varmaan 2 viikkoa keikalla. Että mä oon säästänyt 1 viikon vielä, että katsotaan jos syksylle sit pääsis ruskaa aikaan käymään jossain. Että. No millaista ohjelmistoa on tänään luvassa tuolla tanssiareenalla? Mennään sellainen helposti tanssittavaa, että pääsee kaikki halukkaat tanssimaan, eikä tarvitse ruveta miettimään, että mitenkäs nämä askeleet nyt menee. Että sillai tangosta foksia ja vähän valssia ja tuommoista. Tai 1 satsaa tai 2 satsaa meillä siellä on, että mennään sillai hyvin rennolla meiningillä. Ja tangot siis kulkevat edelleen ohjelmistossasi mukana? Joo, ehdottomasti. Kiitoksia oikein paljon, oikein hyvää kesää. Kiitos, sitten samaan.